Onpa tosi mukavaa, kun Mauno pääsee pitkästä aikaa käymään täällä serkkunsa luona. No sehän on kiva, että Mauno pääsee pitkästä aikaa käymään täällä. Lilli varmasti vahtii häntä. No sehän on kiva, mutta mä lähden nyt. Olehan kiltisti, Mauno. No totta kai mä oon kiltisti. Tuu Lilli, mennään. Minäkin lähden nyt. Heippa. Lilli, mitä nää oikein on? Nää näyttää tosi kivoilta. Mauno, älä koske niihin. Mut nehän on vain jotain leluja. Kyllä kai niihin saa koskea. Mauno, ne ei oo mitään leluja. Ne on keräilyharvinaisuuksia. Anna kun mä selitän sulle. 2000 years later. Eli mä otan niistä valokuvia ja teen niistä videoita. Ja ne on mulle tosi tärkeitä. Ne on silti vaan leluja. Miksen mä sais koskea niihin? Ei niihin saa koskea. Mistä toi kamala kolina oikein kuului? Lilli on ilkeä, eikä se anna mun koskea noihin leluihin. Lilli, anna Maunon leikkiä noilla leluilla, jos hän haluaa. No hyvä on. Lilli, kato, tää tuhma ankka hyökkää näitten muitten kimppuun. Lopeta, mä en antanut sulle lupaa heitellä näitä ympäri mun huonetta. No okei, en mä enää jaksais leikkiä näillä muutenkaan. Mä leikin noilla. Et koske niihin. Ne on mun kaikista arvokkaimmat petsit. Niillä ei saa todellakaan leikkiä. Ja sähän et mua määräile. Mauno, sä just rikoit mun arvokkaimman petsin ulos mun huoneesta välittömästi. En mä halua vielä lähteä. Mä haluan leikkiä vielä noilla sun petseillä. Se ei käy. Nyt sä lähdet mun huoneesta. Heti.